Jaaha, tervetuloa tähän ohjelmasarjaan taas. Kasvatetaan sijarehua 2024. Ja aloitetaan tää nyt juurikas pellolta. Eli siis sokeria me käytetään sitten niin kuin viime vuonnakin edelleen siihen emakoitte energiarehuksi. Ja viime vuonna juhannuksena me etittiin, että missä olisi taimia. Tänään on 11.6. ja tää näyttää nyt tältä. Niin. Siinä olisi niinku ehkä pieni mahdollisuus, että juhannuksena voisi olla rivi kiinni. Tähän on nyt pari kertaa rikkaruiskutus ja sitten noin mä ajoin viikkoaikaa noin juolavehnät tosta pois. Että nää rupee olemaan ihan jo kohtuullisia. Lajikkeena on tseniitti. Rupee pikkuhiljaa juurikas muodostumaan. Katoisi. No kato. Että tää päiste nyt on vähän tässä märkä ja vettä on meillä tullut semmonen varmaan 70-80 milliä siihen väliin. Ruppee. Joo, tuu pois, ettei tuu kuraa niin kauheasti kengät. Ruppee riitteleen, että vielä ei oo kauheasti, ei näy pahaa tuossa niinku esimerkiksi ohrakasvustoissa, mutta kyllä kohta rupee olleen vähän pahaakin. No tullaan. Mut sitten oikeastaan minkä takia tähän kohtaan just pyssättiin. Niin. Eli toi tosa on kynnettyä. Ja tässä sitten on kultivoitua, että siinä on kyllä ihan selvä ero. Etsin mene sinne vesilätäkköön. Ei kun et mene ollenkaan, et hyppää eikä kävele. Niin, ihan selvä ero kyllä tuossa taimettumisessa on, että toi ottaa kyllä itteensä, takaa ei lähde sillä lailla. Katso tätä! Niin. Ihanaa! Onko? Tällä hetkellä jos pitäis veikata, niin tästä tulee vaan puolet mitä. Mutta kai tästä nyt. No. Ehkä tästä tulee vaan puolet. Et jos jotain, niin kyntö on ainoa tuossa juurikkaassa. Sitten meillä on tämmönen ongelmalohko tässä näin. Ja tähän on nyt sitten kylvetty monennäköisiä erinäköisiä heiniä. Tässä on sinimailasia ja nurminataa ja kaiken näköistä. Täytyy sanoa, että en oo kyllä oikeastaan heiniä koskaan ennen kylvänyt, mutta kyllä sieltä nyt jotain näyttäisi tulevan tuolta. En tiedä mitä tästä mahtaa tulla, mutta kokeillaan nyt tämmöstäkin. Älä sitä syö. Mä oon ajatellut, kun ton virran sais vaikka 5% tosta. Niin, kokeillaan tommosta. Tuossakin oli viime vuoden heinäkuussa oli keskellä oli sorsa ui. Nyt se ei oo niin märkä, en tiedä. Niin, pidetään pari vuotta, että saa nyt jotain heiniä ja kokeillaan parantaa tän kasvukuntoa. Että. No, kyllä siellä jotain tommosta heinämäistä on tulossa. Että. Et ihan hajakylvönä ja kaattorilla kylvettiin ja sit siihen vedettiin jyräillä päältä. Että. Katsotaan mitä juolavehnä ainakin tykkää kasvaa tuolla. No aika paljon. Jaha, ja sitten on... Isi, varo! Joo. Astutaan yli! Sitten on tässä on vanillelohko. Tää on kyllä ehkä kaikkein mukavinta viljeltävääkin.
Tää on aika hyvää maata. Tää kestää niin vettä ja kestää kuivuutta. Ihan mukavan näköistä kasvustoa. Tähän täytyy varmaan kyllä jotain oikein tehdä töitä, että tää pysyy pystyssä. Aika semmoista rehevän näköinen. Täytyy varmaan kyllä jonkun verran jotain kasvun sääteitä ajaa, että tämä tosa pysyy pystyssä. Delleen täytyy kyllä vanille ylivoimaa kyllä kehua taas tässä kohtaa. Että siihen on aika tyytyväinen. Enää liikku! Mulla on nyt maire on tuolla noin etelähuittisten alueella. On nyt testissä ja kyllä sekin nyt tässä kohtaa ainakin vielä hyvin näyttää toimiva. Se on hiukan aikaisempi kuin tää vanille ja kyllä se nyt näyttäisi siellä ihan hyvältä. Älä nyt istu. Mutta ei se niinku ihan näin hyvältä näytä kyllä kuin tää vanille. Että. Meillä on nyt vielä rikkaruiskutukset on tässä tekemäti. Täys surkeasti tulla, mutta siinä on satanut aina sitten vähän niinku joka päivä sitten, että ei ole päästy niitä tekemään. Ehkä jopa vähän myöhässäkin. Tää on kyllä. Toinen kylmä joka. Tää on kyllä. Aika vahvan oloinen. Niin. Mut ei täällä nyt mitään. Ja millä se repästää yksi pois? No voidaan me. Tää on tosta noin. Onpa seisoo. Joo. Siinä on aika monta. Haiseeko mullalle? Ei. Haiseepa. Ihan multa haisee. Melkein multa haisee, mutta ei ihan. Joo, tää näyttää ihan hyvältä. Toi on nyt se, mikä saatiin raivattua tuossa noin viime. Älä nyt kaikkia revi, ei oo siellä kohta possulle ruokaa. Niin tosta saatiin toi raivattua nyt viime vuonna, kun oli se viimeinen mahdollisuus, niin saadaan tosta noin vettä sit suoraksi. Tästä tuli nyt sitten kohtuunetti. Tää on nyt varmaan hiukan vajaa, no varmaan 30 hehtaaria tää kappale. Tää ei ole vielä kertaakaan digitoitu ihan täyteen. Että tämmönen. Isi, tunnin päästä mennään pois. Tää tunnin päästä? Niin. Aha. Kello on puoli. Okei. Tunnin päästä kyllä taitaa olla 8, mutta. Joo, mutta täytyy kyllä tätä vanilleja kehua, että tää tykkää menestyä. Voidaan käydä tuossa seuraavallakin pelolla vielä vähän katsoa vanilleja. Se on aika lailla kapisempi pelto, että se kyllä mun mielestä se menestyy siellä. Mä en nyt kerkeä käymään siellä mairepellolla katsomassa. Katsotaan se seuraavaan videoon sitten se mairepelto. Kyllä sekin aika mukavalta näyttää, että. Että käydään kattoon se seuraavassa. Joo, eli sitten ollaan hiukan tällä savisemmalla maalla. Ja joo, siellä menee reaktori. Kuva se. No niin, kuvataan reaktoria. Onkohan se naapurin setä? En minä tiedä. En mäkään. Niin. Tuo meni yhdessä valtteri. Tässä on esikasvina ollut toi viime vuonna oli juurikas ja tässä nyt hiukan näkyy sitten tuommoista pientä painaumaa. Että on pikkasen on tallottu, mutta kyllä mä uskoisin, että noi tosta palautuu vielä. Että mä en ole varma, että kummalla toi on tehty sitten kynnöllä vai juurikkaa nostossa. Että. Mutta kumminkin tähän kasvustoon surkeasti täytyisi tulla rikkaruiskutuksia tekemään, mutta kyllä mä silti on aika tyytyväinen huomattavasti ihan. Tää on niinku
ei ole versunut yhtä lailla ja sun muuta, mutta kyllä, kyllä tääkin nyt aika hyvältä näyttää tää kasvusto. Että on aika hyvää. Ollaan, tuolla on parempaakin kohtaa. Tää on aika hyvää. Oh. Kyllä tuolla parempaakin kohtaa on, on vielä, että ollaan kumminkin tässä ihan, ihan päisteessä. Että perhe. Että. Ai perhe. Kyllä mä niin kuin näkisin, että aika hyvät viljat tänä vuonna on, on tulossa. Että ei mitään, seuraava pelto. Jaha. Sitten ollaan taas tää jo viime vuodesta tuttu seosvilja. Nyt on niin märkää, että tänäänkin tuli se 8 milliä. Niin, niin tässä on tie vieressä, niin sehän on tietysti kaikki valunut tohon. Ja tota, elikkä siinä on epäonnistunut syysvehnä. Oli sen verran myöhäinen jo, että ei tullut enää lämpimiä päiviä. Se iti vaan pikkasen. Ja toi, päätettiin sitten, että kyllä vetää ohra siihen. Se kahteen kertaan siitä äästettiin jo. Tää säilyi sitten ton verta ja kylvettiin ihan, uudistettiin ihan normaalilla tavalla siihen sitten ohra. Siihen on vanille ihan perinteisesti uudistettu. Että toi ihan ok näköinen. Tää tien vieru nyt kun on satanut niin paljon, niin tää on nyt sitten vähän kehnomman puoleinen, mutta en muista milloin olisi nyt niin kuin näin paljon sitten satanut taas. Että toi yksi vaihtoehto oli sitten tähän kaivaisi ojaa, mutta tosiaan, jos tää tapahtuu kerran 10 vuodessa, niin en tiedä maksaako itseänsä sitten toi. Tuolla näkyy, että siellä on pikkasen ohraa, mutta mä nyt kai se siitä menee. Ja kyllä tuollakin on pikkasen vesilätäköitä, että eiköhän ne siitä mene. Kyllä ne siitä menee, sanotaan. Mutta juurikas on kyllä hyvän näköinen tänä vuonna. Isi, on kyllä tosi tyytyväinen. Mille pääsee? Trummulta. Ai mistä? Rummulta. Ai millä rummulta? No tuolla on rumpu vähän matkan päässä. Tai hyppäämällä. Isi. Mut ei nyt mennä sinne. Mä ihan tarkoituksella pyssäsin tähän, että et sä mene sinne. Joo. Tämmöstä sitten on vielä syysvehne, voidaan käydä kattoo vielä sen. Tää vaan. Mun mielestä me vaan kurkataan. Jaha, ja sitten toi syysvehne. Sitten tää on taas perinteisesti tää seilonia. Tää on kyllä sitten niinku, tää on niinku todella matalaa. Tää on nyt tää on saanut viikkoaikaa ton Broadway. Onks näissä ottanut yhtään itseä se? Ei oo kyllä saanut yhtään. Kattoo vähän aikaa. Ei ja oo kyllä saanut yhtään kattoo. Jos tota noin, niin jos ei ne nyt siitä. Voi olla, että siihen joku kinvara sitten täytyy vielä ajaa tai joku muu vastaava. Tää onkin kyllä hei tosi matalaa, että ja sitten jonkun verran täällä mä kattelin, että on jäänti ruisvehnää. Kasvipuu! Jäänti ruisvehnää, että siitä varmaan tulee tota noin, niin ainakaan tota ei tarvitse. Isi, mä söin sen yhä. No niin, hienoa kun söit. Niin, ei tarvi ainakaan tota noin mä tota söin tällaisen. Joo. Niin, ei tarvi ainakaan tota siementä ottaa tästä. Mut kyllä tää niinku ihan yleisilme ihan ok, mutta tää mikään huippu oo kyllä. Että ehkä ruisvehnä olisi nyt tänä vuonna sitten ehkä hiukan paremmin menestynyt. Tässä. Joo, mene sä edeltä. Joo. Mutta katsotaan.
Katsotaan. Tää sai tota pienen tujauksen siinä tautiainetta jo, että katsotaan jos mä ajan palajan tähän vielä. Voi olla, että siinä täytyy joku ajaa vielä lisäksi tohon saunakukkaan sitten. Jos ei se tosta ottanut, en mä huonut kattoakaan, että täällä on näin paljon tätä, että jos ei tää ota tästä itseänsä tän enempää, niin täytyy se käydä sitten vielä erikseen täällä tappamassa, mutta onneksi tää ei oo kuin parikymmentä hehtaaria. Että mut juu, semmonen. Kai tästä nyt uskaltaako sitä 3,5-4 tonnia ollut, jos kaikki menee hyvin. Joo, sit on tämmönen pieni testiprojekti menossa kans. Eli löysin tuolta tämmösen aarteen. Älä nyt mene siihen. Valitettavasti ei ollut kuin 4 piikkiä vaan. Niin tuolta noin vanhasta suulista tämmösen. Erittäin uuden karhea haraa. Tää on niinku viimeistä huutoa. Se on niinku ihan on, löytyy jousivapauttimet ja niinku toimiikin. Löytyy rasvanippa, pystyy rasvaamaan. Missä? Tässä on kaikki. Se on rasvanippa. No siinä tapissa. Niin, tää on kyllä. Minkäköhän merkkinen tää on? En tiedä. Niin, tämmönen. Sitten tätä tänne kuuluu pistää vielä emäntäkin, että tää pystyy niinku ohjailemaan tästä. Niin. Joo, tämmönen löytyy. Tätä kun ostettiin sieltä, tää tuli melkein niskaankin, että sillä ei mukava. No menee nyt sitten. En nosta pois. Kato, kun se tippuu siitä kohta. Kato, ei, ihme. Niin, olisi tarkoitus tässä tehdä muutama veto ja katsoa, että onko sillä sitten jotain niin silmämääräistä eroa. Että onko siinä kasvussa sun muussa sitten jahka toi vähän kuivuu. Että tietysti nyt tällä hetkellä tuonne ei ole mitään asiaa. Että. Mutta katsotaan. Ei ole tuosta haraamisesta ei ole mitään kokemuksia. Että. Mä oon kerran nähnyt, kun on harattu. Ja tosiaan siinä vartoon. Ruiskuvaan lähtöä, kun olisi sopivat kelit ja kantaisi, niin ruiskuttaa lähtisi, mutta ei tänään ainakaan tarvii. Ja tosta kun kattelee tonne taivaan rantaan, niin voi olla, ettei huomennakaan. Mut juu, katsotaan seuraava vaikka. Kesä-heinäkuun vaihteessa, että miltä kasvusta näyttää, kun on noin hiukan purrun noin myrkyt. Sanoit tilaa kanava. Tilaa kanava? Noniin, jees. Mestari ja mun kanava. Noniin, jees, moro. Jos teette